No niin, ei mitään muuta kuin sunnuntaita. Joo, Turun suunnalla, jossa siellä päin on tullut kuulemma semmonen jäätelöpuumi, että makkaroita on friteeranneet tai öljyssä tai missä on semmosia pieniä paloja paistaneet ja jäätelöön panneet, niin minäpä nyt kokeilen tämmösen kuin pekonia Alfireissa teen pieniä paloja ja kokeilen miten se toimii tässä jäätelön kanssa. Suolainen ja makea yhdistyy. Katsotaanpas. Voi vitsi. Kyllä. Tästä tuli hitti kyllä mulle. Ihan mieletöntä. Kyllä toimii pekon. Voi jumalauta, että on hyvä. Kokeilkää ihmeessä. Tämä on hitti.